Kauden viimeinen ralliautoilun MM-osakilpailu oli jo perinteisesti Englannin RAC-ralli, jonka keskuspaikkana tänä vuonna oli Harrogatein kaupunki Yorkshireissa noin 300 kilometrin päässä Lontoosta. Maailmanmestaruuden varmistanut Carlos Sainz ei malttanut pysyä poissa, vaan janosi kauden neljättä voittoa. Helpolla se ei kuitenkaan tulisi, sillä suomalaisvastus oli kova. Peräti 8 huippuammattilaista lähti lyömään espanjalaisille kapulaa rattaisiin. Numero 1 ja viime vuodelta puolustettavana RAC-rallin voitto. Sekin on mielessä myös tänä vuonna. No kyllähän sitten, jos siihen täytyy tähdätä, parempaa ei ainakaan voi tähdätä. Mutta nyt tietysti täytyy ottaa huomioon, että tänä vuonna me on enemmän kilpailukykyisiä autoja kuin viime vuonna. Hopea on edelleen katkolla. No hopea on katkolla joo, mutta siinä mielessä niin en mä sitä mitalia lähde ajaan. Kyllä mä lähden ajamaan ihan kisan voitosta niin tosissaan kuin vaan pystyy. Täällä on RAC:ssa totuttu aina siihen, että vähän rymytään ja sinäkin oot heitellyt nurin silloin sun tällöin. Mites nyt, onko tilanne muuttunut, kun kisa on harjoiteltava? No kyllä, mä luulen, että täällä tulee paljon ulos jo nytkin. Mehän ajettiin silloin 2 vuotta sitten, mähän oli joka toisella pätkällä melkein ulkona ja kaikki, että hässäkkä, ja silti pystyi voittaa. Tää on just tämän kilpailun semmoinen suola, että mennään ulos ja taas tullaan takaisin ja yritän ajaa taas aikaa kiinni. Ja täällä on olosuhteet niin vaihtelevat, että sä et ikinä tiedä, mitä seuraava kurva tuo tullessaan. 4 voittoa on takana täältä. Tuleeko nyt 5? No se on okay, iso kysymysmerkki, mutta lähdetään nyt ajaa niin hyvin kuin osataan. Että tässä on vähän suru puseros, kun toi Salonen jättää talli, mutta ei sille voi mitään. Miten te tuutte toimeen nyt? Miten talli tulee yleensä toimeen, kun Salonen lähtee? Tuleehan niin vaikeuksia ole, se on selväkin, mutta me on sovittu, että me harjoitellaan Hannun kanssa yhdessä, ettei Hannu on ainakaan ihan pulassa. Minkälaisin miettein eroaa se ralliin? Ehkä vähän sekavin miettein, koska toisaalta kilpailu sinänsä on tänä vuonna ajajaluettelun ja osanottajallisten mukaan mitä paras mahdollinen. Mutta toisaalta kun tietää, että tämä on minun viimeinen kilpailu Mitsubishi-tallissa valitettavasti vastoin omia tahtoja tai suunnitelmia ja mun käsitystä, niin se tietysti tekee sen vähän sekavaksi tilanteen, mutta täytyy keskittyä tähän kilpailuun sellaisena ja ajatella olennaisia asioita. Onko fiilistä ajaa voitosta? No kyllä varmaan, ei sitä auta liian emotaaninen olla, kun se lippu heilahtaa. Eiköhän se taistelumieli tule siitä, kun kilpailu alkaa. Ja auto on hyvä ja kyllä kaikki edellytykset hyvään tulokseen on. Ja tietysti toisaalta, jos tulevaisuutta ajattelee, niin mitä paremmin tämä kilpailu menee, niin onhan se omiaan myöskin parantamaan sitten sitä työtilannetta taas ensi vuodelle ja kotona iso perhe, joka ottaa leipää. No kyllähän täällä mullakin niitä nurina jo on ollut useasti ja tosiaan kun nyt ollaan ajettu ja nuotitettu noita pätkiä, niin on monta kertaa tullut mieleen, että miten nämä paikat on voinut selvittää ilman nuotteja, että oikein monta kertaa täytynyt ihmetellä sitä ja nyt oikein todella ensimmäistä kertaa huomaa, kuinka nopeat tiet täällä on, että kun tosiaan nuotel mennään, niin vauhtia tulee olla enemmän, mutta mä uskon ainakin, että vähemmän tulee semmoisia ulosajoja, jotka johtuu ihan siitä, että ei niin kuin tiedä mitä tekee. Että edellisinä vuosina, kun on joutunut pimeätä ralliin menemään niin kovaa kuin on pystynyt, niin vähän välillä kovempaakin, niin silloinhan niitä tulee niitä virheitä, mutta en usko, että tulee tänä vuonna semmoisia. Siitä maailmanmestaruustittelistäkö lähdetään ajamaan? No joo, eikä se oikein muuta vaihtoehtoa, mutta tietysti tuuria meillä pitää olla tosi paljon ennen kuin se taskussa on. Orellin nähden meidän pitää joka tapauksessa olla toinen, ja Trelles on nyt 6 pistettä meitä eellä, että niin siihen pitäisi saada se ero kanssa sitten kasvatettua. Että periaatteessa me laskettiin, että jos mä voitan täällä, niin Trellesin pitäisi olla sitten 4. Tai korjaan 3. Ja sitten jos mä oon toinen, niin mä menen just Orelin ohi, mutta sitten Trellesin taas pitää olla alempana, että kyllä siinä tuuria pitää olla. Kilpailu starttasi sunnuntai-aamuna kello 8 ja edessä oli perinteiset puistopätkät, joita myös mikkihiiripätkiksi kutsutaan. Poikkeuksellisesti tämän vuoden kilpailussa oli Walesin lenkki jätetty pois, joten puistojen jälkeen palasi karavaani takaisin Harrogateen. Numerolla 1 oli siis liikkeellä viime vuoden voittaja Pentti Airikkala ja alla tehtaan nelivetoinen Sierra Cosworth. Tosin sponsorin värit kyljissä eivät olleet ihan samat kuin tehdasautoissa.
Moninkertainen erääseen kiertäjä aloitti puistot hyvin. Kahdelta ensimmäiseltä pyöritykseltä irtosi toiseksi nopein aika. Kolmosella oli hiukan käyntihäiriötä koneen kanssa, mutta nelosella oli taas meno päällä ja jälleen kakkostila, joka piti suomalaisen 4 ajetun erikoiskokeen jälkeen kolmantena. Carlos Sainz ajoi vasta 3. erääseen ralliaan, mutta oli hyvin juonesta selvillä. Sekään ei ainakaan ykkösellä auttanut. Yksi risteys meni pitkäksi ja aikaa tuhraantui. Vielä kakkosellakaan ei Matadori päässyt sinuiksi liukkaan asfaltin kanssa ja oli vasta 18. Kisa sujui kuitenkin nousujohteisesti ja seuraavalla mahtui mies jo kakkostilalle. Juha Kankkunen on ollut koko kauden epäonninen, mutta erääseen on aina kuulunut suosikkikilpailuihin. Niinpä tahti alkaa heti alussa rajuna. Ykköseltä helti jää 3. tila, kakkoselta kirjataan pohjat ja seuraavillakin pätkillä näyttää kaikki osuvan kohdalleen. Laukaan mies pitää kärkipaikkaa hallussa 4 ajetun puiston jälkeen, tosin vain sekunnin turvin, joten jälleen kerran oli erääseen rallista tulossa tiukkavauhtinen kisa. Ari Vatasen edellisestä erääseen voitosta on vierähtänyt jo 6 vuotta ja nyt on näytön paikka. Ari uhkuu voiton tahtoa, mutta sekään ei auta ja rengasrikko verottaa harmittavasti aikaa tällä pätkällä. Siitä huolimatta on ykkösellä jo ehtinyt syntyä pohja-aika, seuraavilla 2 pätkälläkin mies keikkuu kärkiryhmässä, mutta tämän 4. pätkän aikana putoaa Tuupovaaran mies sijaluvulle 12. Markku Alén on aina viihtynyt Englannin liukkailla teillä ja nyt on mahdollisuus tuoda Subarulle ensimmäinen voitto. Kaiken pitäisi ainakin teoriassa olla kohdallaan, hyvin kisa alkaakin, 1. tila 6, mutta siitä tahti paranee ja 3. helti jää jo pohja. Päivän puolivälissä kiitää Markku 2. Timo Salonen on vasta 2. kertaa tällä kaudella liikkeellä uudella Mazdalla, ja samallahan tämä on suomalaisen jäähyväiskilpailu japanilaistallin tuotteella. Ensi kaudeksihan alle tulee Mitsubisin tehdasauto. Timo ei viimeisessä kisassa aio varmistella, ja se näkyy heti vauhdista. Vähän alitehoisellakin autolla pitää Salonen itseään koko ajan 5 kärkiryhmässä. Hämeenlinnalaisellehan tämän kisan luonne on tuttu. Taskussa on muun muassa voitto viimeiseltä B-ryhmän vuodelta, eli 86. Miki Biasion on erääseen rallin ensikertalainen, eikä kaksinkertainen maailmanmestari oikein pääse puistojen makuun. 4 pätkän jälkeen on italialainen kympin kärjen ulkopuolella sijaluvulla 11. Malcolm Wilson luotsaa tehtaan 14 Cosworthia. Britti tuntee monen vuoden kokemuksella kisan luonteen, tosin tänä vuonnahan on kaikki saaneet nuotittaa pätkät, joten asetelmat ovat hiukan tasaisemmat. Wilson kiittää päivän puolivälissä 7. Kenneth Eriksson on jälleen ajamassa varmoja pisteitä Mitsubishi-tallille, ja se näkyy ainakin varovaisesta alusta. 1. tila 16, mutta sitten tahti paranee ja ruotsalainen nousee kisan 5. Hannu Mikkola on varsinainen erääseen rallin veteraani. Voittoja on taskussa roppakaupalla, ja uutta voittoa ollaan metsästämässä. Kartturina ainakin toistaiseksi viimeistä kertaa Ruotsin Arne Hertz, jonka huhutaan siirtyvän ensi kaudeksi Toyotalle ja Armin Schwartzin aisapariksi. Hannu aloittaa varovaisesti ja on 9. Didier Auriol on nyt ensimmäistä kertaa liikkeellä Jolly Clubin autolla, joka kuitenkin käytännössä vastaa tehoiltaan tehdasautoa. Ranskalainen on 14. Alex Fiori oli ensimmäistä kertaa tulessa Fordin tehdasautolla varovaisen alun jälkeen vasta 19. Tosi vaikeuksia aiheutti myös Fordin käyttämä 7 lovinen vaihteisto. Per Eklund jaksaa aina vaan puurtaa, onnistuessaan tämä yleensä varma maaliin tuli ja saattaa olla korkeallakin. Alussa ruotsalainen hädin tuskin mahtuu 20 parhaan joukkoon. Rallin Euroopan mestari Robert Rockmans on liikkeellä finanssponsoroimalla Lancialla, sijoitus 18. Formula 1-kuski Derek Warwick pelkää varmasti henkensä edestä tässä uudessa elementissä. Me jututimme miestä kisan aattona. For me to drive the Subaru is so different than driving a Formula 1 and so difficult. Marku has given me a few tips and I've been around with Marku, which has been fantastic. But it's going to be